pelataan vaan niinkö silleen tonnista ylöspäin, että jos emme saa hyvää peliä, niin resetetään saman tien, koska mä haluan nähdä isoa. Kyllä mä vaan sanoin, että me katsotaan klippejä ja mä menen tekemään läksyt. Okei, no vielä yksi. Vielä yksi. Kunniaksi. Mitä? Tähän mä voin lopettaa, Mä luppaan. Heti kun saadaan hyvää, niin lopettaa. Sitä on se raha. Se on aika lopettaa voi. Et voi olla se keislarmaa, jos sitä venäjässä. Se ei toimi. Se ei toimi kun se toimi nettikäsillä. Seuraava minä tulee yli 7. Okei, nyt. Okei. Please, yes. Yes. Pitää klippikanavalle nää klipit. Vai onko vielä klippikanava täällä? Joo! Stop! Ei, yksi yhdestä. Oikeesti. Oikeesti. Sitten mulla on kato voittu vähemmän. Rahat takas! 40 aivan hullu. Ai vittu. Yes! Vittu yes! Et sä vittu enempää. Se loppuu siihen voitto. Se loppuu siihen. Nyt jos ei tuu tonnia, niin... Mitä nää sanoo? Jos ei tuu tonnia, niin... Mitä? Toinen käsittääksiis. Nyt. Mitä? Okei. Tää peli etskaa vetää aivan kauhiin. Mitä? Reipparin mummo peore. Mitä? Ei saada. Oh my god. Mitä vittu? 2 tonnia. Mitä? Tää on vielä iso voitto koko ilta. Tällä pystyy maksamaan lapsien opintolainat. Niin ei. Siinä meni lapsien opintolainat tehty. Katon! Vähän ollaan rikkaita. Me päästään pelaamaan vielä tonne. Nyt.